Kiitos. On ollut tosi hienot 2 vuotta täällä yhdessä ja tosi niin kuin historiallinen seura, ja mä oon nyt tosi ylpeä, että mä saan olla niin kuin osana tätä seuraa ja että mä oon saanut olla niin kuin osana tätä Surijurdin perhettä ja tunnen oloni tosi kotoisaksi täällä ja todella sellainen niin kuin hyvä yhteisö olla täällä, ja tietysti se jalkapallo, mitä me pelataan, niin on mun mielestä tosi hienoa, ja pelataan hyvää futista, niin totta kai siellä mitään mieltä. No, totta kai kuka tahansa pelaaja niin haluaa pelaa paljon ja haluaa olla isossa roolissa, ja täällä mä oon pystynyt niin kuin mun kokemuksella muista liigoista niin auttaa meidän joukkuetta, ja mä uskon, että mä oon pystynyt tuoda tähän jotain lisää just sillä mun kokemuksella, mun vahvuuksilla, niin sellaisia juttuja, että on tosi hyvä olla täällä. Ja, tosiaan meidän seura niin löytyy sellaista kunnianhimoa naisten puolella, ja haluu kehittää tätä naisten ohjelmaa, mikä on tosi tärkeää pelaajana mulle. Ja tietysti on tosi kotoisa olo ja on sellainen niin kuin hyvä olo olla tässä meidän seurassa, ja ehdottomasti niin kuin halutaan kasvaa joukkueena, ja toivottavasti pystytään pitämään tosi niin kuin samana joukkueen ensi kaudella, että me pystyttäisiin niin rakentamaan sit vielä sen päälle, mitä me ollaan niin kuin tällä kaudella pystytty saavuttamaan.